No, tästä tämä alkoi, tämä kierrätys, rakentaminen tästä kömmäköstä. Tästä se alkoi. No silloin äiti vielä eli. Ja asemakaava-alumella tämä menettelee, mutta eipä paljon muualla, että saata luvan toteuttaa näitä kierrätysprojekteja. Ja nyt ollaan tullut tähän kehän alkuun, eli tästä rakennuksesta sitten homma jatkuu. Tästä laitetaan sitten seuraavanlainen idea, seuraavanlainen taso, ehkä taidetila tai joku muu käyttösysteemi. Se menee kyllä tässä ympäristöstä ihan täydestä. Kyllä. Jokiranta näkyy täällä. Ja kaikenlaista. Anna Domini. Niin, tästä se jatkuu, sitten jos se jatkuu. Niin kuin kehä alkoi tästä kömmätöksestä ja sen tekemisestä ja päätyi tähän, jos se jatkuu elämään, tästä se jatkuu. Tämä toiminta. Ympäristön muokkaaminen. Ehkä vähän luovimmassa ja taiteellisessa muodossa se jatkuu. Ehkä vähän taiteellisempana. Jos jatkuu tämmöisenä täällä takaa pihalta. Tätä ihanaiselta takaa hurmeelta.